Tervetuloa takaisin Big Brother Gamein pariin. Mun nimi on Andreas ja mukana täällä vieraana tällä hetkellä BV-talosta tipahtanut Samieli, Suomen nykyinen Auervaaraksi jopa tituleerattu henkilö. Muista kuitenkin, vaikka me lähdetään nyt haastattelemaan Samia, tehdään tiukka tentti tähän kohtaan, niin edelleen jatka kisailemaan, nimittäin 2 000 edelleen koko lähetyksen aikana jaossa, eli ei muuta kuin tekstaria tulemaan. Mut hei, Sami, tervetuloa. Morjensta, morjens, vaikka tuossa nähtiinkin jo. Moro, morjensta Andreas myös sullekin. Mä en tiennyt, että sä oot noin pitkä. Joo, me ollaan kummatkin tämmösiä pitkiä honteloja poikia. Niin kuin pidempiä. Hei, mä lähden heti, koska meillä on lyhyt aikaväli tässä. Okay. Mulle oli itselleni talosta tulosta silloin ihan törkeä hankala, eli mä koin kamala ahdistusta. Ja mä koin eilisistä haastatteluista, mitä mä katsoisin, että sulla on ollut aika samalla tavalla niin kuin ulkomaailma ahdistava. On kyllä. Täytyy sanoa, että kun ensimmäisen kerran kävi hotellin ulkopuolella pyörähtämässä, niin ei siinä monta sekuntia pystynyt olemaan. Oli pakko kipittää takaisin yläkertaan ja mennä sinne sängyn alle kyhjättämään. Kyllä siinä sen verran ulkomaailma ja ihmiset ja kaikki uusi pelotti, että se on vaikeaa tulla on vaikea. Takaisin. On. Mikä on sulle ahdistanut eniten nyt tässä ulkomaailmassa tuloon? Koko ulkomaailma, siis kaikki mitä täällä on, kaikki on tavallaan sitten joutunut niin opettelemaan alusta ja uudestaan kaikki tekemään ja ihan kaupassa käyntiä ja kaikki tämmöinen, se on ollut jotenkin niin semmoista ihmeellistä ja erikoista. Ja, aivan. Ja ettei niinkään se mitä puhutaan, vaan se ylipäätään se tuleminen maailmaan. Joo. Tämä, niin sä sanoit aikaisemmin tuossa, kun juteltiin ennen kuin lähetys alkoi, että sä oot seurannut aika tarkkaan muitakin kausia ja silloin sä koit, että ei se ulkomaailman tulo voi olla noin vaikea. Niin, tai en mä nyt niin hirveän tarkkaan ole seurannut muita kausia, mutta on seurannut muita kausia, en voi kieltää. Sillä PP on ihan loistava ohjelma ja formaatti, ei sitä ei voi kieltää kukaan. Se on niin sanotusti sosiaalipornoa parhaimmillaan. Mutta siis joo, mun mielestä, niin kuin, tai siis mulla on semmoinen mielipide ja mielikuva, että ei se nyt voi niin kuin oikeasti olla niin vaikeaa tulla sieltä pois. Että kyllä mä, jos mä sinne nyt pääsen, kun hakuprosessi oli ja pääsin sitten, mä ajattelin, että en mä nyt tule oikeasti varmaankaan olemaan mitenkään. Mä oon ihan normaalisti voi jatkaa elämää, mutta kyllä nyt täytyy myöntää, että joudun syömään sanani ja lakkini, jos semmoisen omistaisin, ja sanoa, että kyllä se on oikeasti aika iso muutos tulla tuota talosta. Hei, mediassa on tuossa suurin piirtein puolessa välissä, kun sä olit talossa, eli on siitä nyt jo jonkin verran aikaa, niin nostettiin esille sun ja viime kauden BB-Mian yhteys. Mikä on teidän suhteen laatu ollut nyt todellisuudessa? Mediassa nimittäin jonkin verran ruodittu tätä asiaa. Mä haluan nyt tietää totuuden. Mun ja BB-Mian ystävyys alkoi meidän yhteisen ystävän kautta. Ja Mian kanssa ollaan käyty vähän potkimassa palloa ja rupateltu ja pidetty hauskaa. Ei siinä sen isompaa. Onko ollut semmoista aikuisten leikkihauskaa? Ei, se on ollut lähinnä vaan semmoista ihan niin kuin ystävyyspohjalta ja biletettyä tämmöistä meininkiä ollut. Okei. Mirkun kanssa. Sanon Mia Mirkuksi. Terveisiä vaan Mialle. Kummankaan, Dana vai Tuija? Ai, nyt laitat pahaa. Kaikki aina kysyy Kätliniä ja nimenomaan. Tätä mä just tarkoitin sussa, kun mä sanoin sulle, että sulla on kyllä niinku äijä. Sulla on niinku täällä jotain. Kyllä tässä tilanteessa on pakko valita Dana. Miksi? Danalla on tosi pehmeät huulet. Mä sain yhdessä pullon pyöritys pelissä ja pussata Danaa. Ja Dana on oikeesti, ja on Dana muutenkin, kato paljon läheisemmin. Danan kanssa vietti paljon enemmän aikaa tuolla talossa ja kertoo sinuksi enemmän. No, talossa kuitenkin on paljon nähtynyt, varsinkin tänä kautena ja viime kautena myöskin homoja, biseksuaaleja ja muita. Eli pistetään vielä kovemmat panokset. Kummankaan, Antti vai Terttu? Antti vai Terttu? Joo, nyt voi pelata kumpaankin joukkueeseen tämän kysymyksen. Periaatteessa nyt olisi hyvin valttikortit käytössä tässä tämän kysymyksen aikana, mutta kyllä vaikka mulla ei ole mitään todellakaan ketään ja mitään vastaan, mutta kyllä mä itse olen päättänyt pidättäytyä tässä mun joukkueessa. Kyllä mä joudun nyt valita tässä vaiheessa. Kyllä mä joudun Tertun valita. Terttu on mukava ja ihana nainen ja hänen kanssaan voisi ihan hyvin käydä kahdella sitä kautta. Hieno leidi vie aina voi. Kyllä se näin vaan on. Hei, kuka ansaitsee tästä BB-porukasta, joka on jäljellä talossa, niin vähiten tuon voiton? Vähiten? Ja miksi? Kuka ei missään nimessä saisi nyt näistä voittaa, jotka täällä on. Tuija nyt ei voi voittaa, se on ei ihan selvä. Voittaa, Tuija ei voi voittaa, Tuija ei voi voittaa. Jotka on jäljellä, siellä on Dana ja Käpsyä. Kyllä se mun mielestä Stefania on se, joka mun mielestä... Stefania. Minkä takia? No sen takia, koska Steffi... No tää nyt on tämmönen vanha klisee. Steffi tuli ihan vasta sinne ja jotenkin Steffillä on jotenkin... Steffi on silloin ehkä vähän liian semmonen
tiukka luonne, että se pistää vähän liian paljon takaisin. Mutta ei sekään mikään huono juttu. Totta kai pitää olla jotain sanomista joka asiaan, mutta se, että välillä voisi olla ehkä vähän hiljempaa, mutta ei nyt huono. Meillä on tullut katsojakysymys. Aha, okay. Kitte Närpiöstä 14V on lähettänyt kysymyksen, että minkä takia sä taputat niin kuin sä taputat tuolla talossa? Voiko sä antaa näytteen, miten sä... Kun sä et ilmeisesti taputa näin, vai ilmeisesti sä taputat todella usein tällä tavalla? Se, minkä takia mä taputin tällä lailla siinä yhdessä vaiheessa, paljastetaan se tässä vaiheessa tosiaan. Meillä oli se jenkkifutisjuttu silloin kolmannella viikolla, ja sitten siinä harjoitusten aikana Esa J. heitti semmoisen miehellisen... hirveän laakaheiton kohti mua, ja mä yritin sitä ottaa sitä, se pallo oli menossa kyllä vähän yli, niin yritin ottaa kiinni sitä palloa, niin mun tämä sormi tässä taittuu niin paljon tänne taaksepäin, tämä ei ole keskisormi, vaan nimetön, taittuu niin paljon taaksepäin, että mä en saanut vasta kuin ihan tällä viimeisellä viikolla, nyt saan sen kiinni. Eli vamma. Vamma, injuri. Mä luulin, että artisti, kun artistit yleensä taputtaa kyllä mikrofoni kädessä. Mutta kieltämättä se voisi olla sekin. Aivan. Nyt meillä alkaa aika loppua, meillä on enää minuutti jäljellä. Nyt mä haluan tämmöisen nopean sanaleikin. Eli mä sanon sulle sanan, sä sanot ensimmäisen asian tai sana, joka tulee mieleen. Sä ymmärrät, niin kuin mä ymmärrän. Okei, poliitikko. Tarja Halonen. Ruoka. Maksalaatikko. Biisi. Paari Kärpänen. Eläin. Karhu. Kaulin. Tuija. Saranna. Kiva. Kätlin. Hauska. Antti. Hillitön. Esa. Vakava. Perhe. Tärkeä. Suihku. Ilman muuta. Sänky. Miksei? Miksi ei? Aivan, aikuisten leikki, paras leikki. Hei, mitä sä tekisit eri tavalla BB:ssä, jos sä nyt menisit sinne? Jos ihan vakavissaan mä voisin sanoa se, että kyllä mä ehkä jättäisin sen mun ja Justinan välisen kohtauksen tekemättä. Mä sitä on prosessoinut muutama päivä keskenään, niin että se kyllä muutti totaalisesti mun ja Kätlinin välit lopullisesti. Ja ne ei missään vaiheessa oikeasti tullut niin takas ennalleen siihen, mitä ne oli siinä alussa. Aivan. Kenelle sä, viimeinen kysymys lyhyesti, kenelle suosittelisit BB:tä? Joka haluaisi lähteä kilpailemaan. Miksei BB käy kaikille? Se, jos on vain yli 18-vuotias, niin ei mitään muuta kuin tupaan vaan. Okei. Ja hei, sana koskee täälläkin, eli jos olet yli 18-vuotias, niin voit myöskin osallistua tähän BB Gamingin 2000 euron käsittämättömän pottiin, joka meillä on täällä jaossa. Jos siis tiedät, missä tuo BB-talo sijaitsee, josta Sami häädetti juuri viime sunnuntaina, lähetä tekstiviestit, johon pistät vain ja ainoastaan tuon kaupungin nimen. Ei yhtikäs mitään muuta. Tämän jälkeen lähetä tuo tekstiviesti numero 179111, ja tuo 2000 voit olla sun. Hetken kuluttua lähdetään mainostauolle käymään, mutta ei, se ei tarkoita sitä, että peli loppuisi. Tähän lähetys jatkuu heti mainostauon jälkeen, ja me jatketaan silloin kisailemista täällä. Sillä välin ota kuitenkin itsellesi nyt hyvä asento pyllylle, käy etsimässä se kännykkä, pistä tekstiviestiä tulemaan numero 179111, ja tällä välin käydään katsomassa hieman mainoksia. Lappadai!